Sinne päälle päälle. Hyvä. Jaat 2-0. Pois sieltä. Hyvä. Ohi vaan siitä. Hyvä Sami. Hyvät otteet Joona ja ohi. Kun nautii. Hyvä. Onko he tehty päällä? Ota sen lantiolta se jalka pois. Joona, se oikea jalka, sit lantiot pois. Etkä päästä, pidät käden siinä, ettei päästä sitä. Pidät se käden, oman käden suojan, ettei päästä. Hyvä Teli. 4 minuuttia Joona, 2-0 johat. Odottele Teli rauhassa, että sulle tulee hyvä paikka ja sen jälkeen isket. Paina sitä lantiota ja pidä käsi siinä suojana. Hyvä Teli, hyvä. Yrittele kaiken näköistä. Että sä tajun töitä. Älä jää nyt sinne höpöttele. Ota se nilkka Joona sit. Siinä on se. Pidä vaan siihen jalka. Hyvä Sami! Nyt voit pikkuhiljaa siirtyä sinne delarimaan. Taitaa olla aika hyvin paikka. 3 minuuttia jäljellä. Hyvä ja pelaa takas gardiin vaan. Joo! Hyvä Teli! Hyvä Teli! Hyvä Teli! Noin! Ja nyt katsoit, että saat kaiken kohilleen. Ryhti on melko ylhäällä Teli. Voit vähän heilutella. Noin, hyvä! Hyvä. 2,5 jäljellä. Tulee, ohi siitä vaan. Käännä se polvi pois Teli sieltä. Tarvii tehdä nyt vasen jalka vapaaksi. Älä. Älä turhaan lähde aina hapottaa sit tommoseen. Hyvä, sieltä vaan jalkoi kiinni uudestaan. Halvin kautta vaikka. Hyvä Teli, jaksan vaan, jaksa. Hyvä, juuri näin. Ja sitten kokeilet uudestaan. Noin minuutti 55. Nouse päälle. Siivoa jalka lantiolta. Hyvä. Siivoa jalka lantiolta. Nyt niin hyvä paine siihen päälle. Siivoa jalka lantiolta, nouse päälle. Et anna sille sitä nilkkaa sieltä. Pisteet on tasan Teli. Tarvii niitä miettiä. Hyvä. Ja sit isket kiinni heti. Noin. Vedä pää alemmas. Vedä Teli päästä vähän alemmas. Noin. Minuutti 20 Joona jäljellä. Johat 2-0. Nyt työnnä se jalka pois siitä lantiot. Noin, hyvä. Hyvä. Nyt sinne päälle. Ota se haku oli Teli. Et anna sinne tulla diippiin. Minuutti enää. Ei Joona siinä. Hyvä Teli! Ei oo mitään. Hyvä. 55 sekkaa Joona.
55. Ei oo enää kauan, ala päästä. Paino! Sami, nyt pitää saada aikaiseksi. Et anna sitä jalkaa tuoda sinne lantiolle taas. Hyvä. Puoli minuuttia jäljellä. Ota underhook, Joona. Joona, 30 sekkaa. Pidä kiinni. Puoli minuuttia, Joona. Ei kuule. Nyt kaada, Chelsea. Hyvä. Päälle, Joona. Päälle. Päälle. Ota sieltä sen vasemman käden vapaan. 20 sekkaa. Et anna sitä. Joona, kiritä siihen kunnolla. Enää et päästä siellä kiinni. Pidä kunnolla se kiinni. 10 sekkaa pidät kiinni. Pidä se kiinni. Pidä se kiinni siellä. Viisi sekkaa. 4-3-2. Hyvä, Joona. Hyvä. Hyvä, Joona. Ota kiinni molemmista hihoista vaikka. Hyvä. Hyvä. Juuri näin. Nyt tarvii vähän heilutella molempia taas. Hyvä, peruuta vaan. Peruuta vaan. Hyvä, nouse vaan polvilteen sieltä. Käänny kaveria kohti.